Jupi, 2-2 tasuri. Ei varmasti semmoinen tulos, mihin hirveän tyytyväisiä ollaan. Kerro päällimmäiset mietteet. No ei tietenkään. Aina lähdetään voittaa pelejä ihan sama ketä vastussaan, niin totta kai on pettynyt, varsinkin kun katsoo ottelun kuvaa, mutta jos sä vierais päästät 2 maalia, niin on se aina vaikeat voittaa, mutta oli meillä silti saumat. Kyllä mä silti sanoin, että me pelattiin hyvin mutta välillä pitää olla huolellisempi omissa paikoissa ja sitten pitää nollat omissa. Just näin. Siinä puolen tunnin kummallakin puolella tuli 3 maalia 5 minuutin sisään, muutaman minuutin sisään. Sä tulit itse kentälle muutaman pelin tauon jälkeen siinä 40 minuutin kohdalla. Miltä pelikentällä tuntui? No on se aina kiva pelaa. Harmi, ettei nyt vaan saatu tulosta. Joukkueen parasta aina ajattelen. Varmasti taistelua ei puuttunut kummaltakaan joukkueelta. Oliko KTP sellainen kuin ajateltiin etukäteen? No, oli. Kyllä meidän coachit aina skoutannut aika hyvin, noin vastustajat aika usein menee niin kuin ollaan harjoiteltukin, että harvoin tulee mitään kauheita yllätyksiä. Ei mitään ihmeellistä. Sanoitkin, että pelasitte hyvin, mutta mikä tänään jäi uupumaan siitä, että täydet 3 pistettä ei lähde tänään Turkuun? No se on aina pienestä kiinni, tehdään 1 maali enemmän. Kyllä me luodaan paljon paikkoja joka pelissä. Meillä on sen verran hyviä äijä keskikentällä hyökkäyspäässä ja mutta boksipuolustaminen, niin yleensä se ratkeaa aina niihin kummas päässä boksiin ollaan aina parempi. Että tänään ei oltu niin hyviä kuin ollaan oltu tällä kaudella normaalisti puolustussuuntaan ja erikoistilanteet nyt yleensä saattaa tällä vieras ratkaista, niin se hävittiin tänään sitten 1-0. Se on harmi, mutta nyt otetaan oppi talteen ja keskitytään seuraavaan peliin. Just näin, pisteet täältä mukaan ja tappioton putki jatkuu, niin siitä on varmaan hyvä vielä jatkaa. Niin, no, tietenkin mieluummin ottaisi niitä voittoja, et ei kauheasti jengistä nyt puhuta mistä tappiottomasta putkesta, mutta on se aina kivempi se 1 piste kuin häviää. Se on just näin. Jatketaan tästä. Kiitos Jupi. Kiitos.